Ei osatu sen verran, että puheenjohtaja voi pitää puheen. Ja vielä kun sen pystyy pitämään, niin on parempikaan lausua pari sanaa. Kyseessä lienee rapujuhlista kuin numero 7 tai jopa 8. En tarkkaan tiedä monesko kerta. Joka tapauksessa joka kerta lämmittää sydäntä yhtä paljon tai jopa enemmän se, että aina tänne tietty porukka paikan päälle saapuu. Ja ne, ketkä saapuu, saavat tänä kyseisenä iltana aina tuntea itsensä suuremmiksi ja paremmiksi kuin ketkään muut ihmiset ikinä tässä maassa. Eli kiitos kaikille, että olette taas kerran päättänyt, että teille mitään tärkeämpää ei tänään kyseisenä iltana ollut, vaan olette juuri tänne just tänä iltana tulleet. Eikä niinkään sen takia, että kyllä minäkin sitä nautin, että täällä olette, mutta vielä enemmän nautin siitä, että tajuatte sen, miten hienoa on se, että näette yleisesti ottaen ihmisiä, jotka on teille ollut pitkään tärkeitä, tai sitten jos on henkilöitä, jotka on tuntenut vähemmän aikaa, niin kuitenkin tunnette varmasti samalla tavalla, että näette ihmisiä, mitä ette näe niin usein, niin ne nähdään nyt. Ja ehkä sekin, että en tiedä, onko teillä sama homma, mutta omassa elämässä mennään kovaa rutiinia, päivästä toiseen mennään samalla tavalla, viikot, kuukaudet menee nopeasti, ehkä vuodetkin. Rapujuhlilla kun käydään syysseminaarissa Kupsissa katsomassa vanhoja kavereita, niin huomaa ajan menneen, pystyy peilaamaan omaa elämää, näkee missä mennään, pystyy tekemään vähän ehkä suunnantarkistuksia tai katsomaan, että onko kaikki ok, on kiva nähdä mitä muille kuulla mitä kuuluu, nähdä miten ihmiset voi vaihtaa kuulumisia. Se on näiden tapahtumien semmoinen hieno anti, mistä itse tykkään kovasti ja toivottavasti myöskin teki. Ja on myös todettava, että vaikka on hienoa ystävyyttä se, että joka joulu lähetätte kavereillenne hyvää joulua tekstiviestejä, niin todellista ystävyyttä on se, että kalenteristaan joka vuosi kerran raivaatte Kupsin syysseminaarin kohdalta vapaata aikaa sen takia, että näette teille oikeasti tärkeitä ihmisiä. Kivaa iltaa teille kaikille. No niin.